tervetulleita Pohjanmaan rukouskonferenssiin tänä sunnuntai-aamuna. Jeesuksen nimessä me on täällä 2 päivää rukoiltu ja julistettu ja ylistetty Herraa, ja tänään jatketaan Jeesuksen nimessä. Ja kohta kerrotaan vähän palautteista ja rukoillaan monia asioita. On tullut paljon rukousaiheita ja Herra on myöskin koskettanut, tullut kiitosaiheita. Lähettäkää kiitosaiheita ja rukousaiheita lisää. Kolari-Helluntai-seurakunnan sähköpostiin voi lähettää kolari-helluntai-seurakunta.fi. Ja me katsomme ne kaikki täällä ja rukoilemme teidän puolesta. Ja kiitos Jeesus, sinä olet täällä meidän keskellämme. Kiitos Jeesus, sinä lähetit Pyhän Hengen kirkastamaan Jeesus Kristus meille, todellinen Herra ja pelastajamme. Kiitos Herra, että me saamme kokoontua yhdessä rukoilemaan Pohjanmaan ja koko Suomen puolesta. Jeesuksen nimessä, anna Jumalan Pyhän Hengen vuorotus tähän maahan sydämiin Jeesuksen nimessä, että Herran henki saa näyttää synnin vanhurskauden ja tuomion. Kiitos Jeesus, me sinua me katsomme, sinua me koroitamme Jeesus, ylistämme sinun nimeä, siunaa tämä päivä ja tämä tilaisuus Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja nyt te, olkaa hyvä, Maari ja Harri Verkkoperä. Ja tulkaa mukaan tähän ylistämään Herraa ja hänen voimallista nimeään. Jeesus on ylös noussut ja hän elää, hän vaikuttaa, halleluja. Hän ei ole kuollut, vaan hän on kuollut, mutta hän on ylös noussut. Ylistetty olkoon Herran nimi, Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Olkaa hyvä. Kiitos taivaan isälle tästä viikonlopusta. Tämä on ollut aika upea. Eilen oli kyllä semmoista ilonpitoa, että halleluja. Se oli oikein sitä tunnetta, mitä on kaivannut ylistäjänä, että me ei vaan täällä ylistetä ja lauleta, vaan me tehdään sitä yhdessä. Ja sen kyllä sai eilen tuntea aika hyvin, että me tehtiin sitä yhdessä. Mutta niin kuin taululta vähän näkyy, että lähdin ulos Egyptistä. Jos joku on sattunut jäämään nyt sinne Egyptiin vielä orjuuteen, niin nyt viimeistään lähdetään sieltä sitten ulos. Niin, että hippulat vinkuu. Ja Jumala ojentaa kätensä. Hän on meidän kanssa. Hän tekee ne ihmeet ja vapauttaa. Meidän jokaisen kohdalla. Sitä uutta tietä kohti, uutta tietä sinne luvattuun maahan. Meillä jokaisella on se luvattu maa, mistä me päästään loppujen lopuksi vapauteen kaikesta siitä, mikä sitoo. Ja niin kuin eilenkin mä totesin, Jumala on takuumies tässä asiassa. Jeesus on meidän takuumies oikeastaan. Halleluja. Nyt me saadaan lähteä vielä Egyptistä ulos. Lähdin ulos Egyptistä, tahdon vaihtaa maisemaa. Lähdin ulos orjuudesta, Jeesus minut vapauttaa. Lähdin ulos Egyptistä, tahdon vaihtaa maisemaa. Lähdin ulos orjuudesta, Jeesus minut vapauttaa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähteen uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähteen uutta tietä johtamaan. Uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa innostaa, parempaa on luvassa. Uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa
odottaa, parempaa on luvassa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Päivisin pilvipatsas näyttää reitin eteenpäin. Öiseen aika tuli patsas, Herra itse läsnä on. Päivisin pilvipatsas näyttää reitin eteenpäin. Öiseen aika tuli patsas, Herra itse läsnä on. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Herralle laulamme ylistystä kunniaa, voimamme, asemme, siinä on ja voitamme. Herralle laulamme ylistystä kunniaa, voimamme, asemme, siinä on ja voitamme. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Lähde johtamaan. Jälleen saadaan laulaa suoraan psalmista. Kiitetty olkoon Herra. Minun kallioni. Halleluja. Kiitetty olkoon Herra. Minun kallioni, joka opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Kiitetty, kiitetty olkoon Herra, minun kallioni, joka opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Hän, joka antaa minulle armon, linnani varustukseni, pelastajani, kilpeni, joka turviin minä pakenen. Hän, joka antaa minulle armon, linnani varustukseni, pelastajani.
pelastajani, kilpeni, jonka turviin minä pakenen. Opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Kiitetty, kiitetty olkoon Herra, minun kallioni, joka opettaa käteni taistelemaan, sormeni sotimaan. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni. Pelastajani, kilpeni, joka turviin minä pakenen. Hän, joka antaa minulle armon, linnani, varustukseni. Pelastajani, kilpeni, joka turviin minä pakenen. Kiitetty olkoon Herra. Sinä kiitetty Herra, sinä minun kallioni, halleluja. Minun turvani ainut, pelastajani, vapahtajani Jeesus. Halleluja. Voi miten hyvä on olla sinun turvissa, Herra. Ei paikkaa ole parempaa, ei tule koskaan olemaan. Sinun kanssasi pelastajani, halleluja. Kiitos, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sinä kuningas suuri, halleluja. Kuningas, ainoa valtias, Kristus Jeesus on nyt. Ja ainia, kuningas, ainoa valtia, hän hallitsee, voittanut on, halleluja. Kansamme käy, vie voittohon, halleluja, kuningas. Kuningas, ainoa valtias, Kristus Jeesus on nyt ja ainia. Voittanut
hallelujaan nimeään, nimeään koroitakaan yli kaiken maan. Ylistäjä, ylistäkää ja palvokaa kuningas. Ainoa valtias, kansamme käy, vie voittoon. Halleluja, kansamme käy, kansamme käy, vie voittoon. Halleluja, halleluja. Kiitos Herralle, että meillä on kuningas Jeesus, ja pyydän rukousryhmä, tulkaa tänne. Rukoillaan, täällä on kiitosaiheita ja rukousaiheita tullut valtavan paljon. Sairaita on paljon, mutta on kiitosaiheitakin. Täällä on kiitosaihe, kun verkkoperät alkoi ylistämään eilen. Niin hän katsoi ulos ikkunasta ja siellä näkyy nurmikko ja vihreä pelto. Ja koki, että vapaus tulee. Vapaus tulee. Suomeen tulee vapaus. Ja kun Harri lauloi vapaudesta, niin hän koki, että nyt nämä pimeyden verhot väistyy ja tulee vapaus. Ja se hengellinen siunaus vyöry Lapualle asti. Ja he kokivat siellä siunausta Jeesuksen nimessä. Ja sitten tapahtui asioita siinä, kun ylistettiin Herraa. Täällä yksi vapautui rahan himosta konferenssin aikana. Kiitos Herran. Amen. Halleluja. Erilaisia himoja ja riippuvaisuuksia, mutta Herra vapauttaa kaikista, mikä ei ole Jumalasta. Sitten on parantunut sairauksista ja myöskin näkyy niin kuin aukko, että pimeys väistyi ja tuli Jumalan valkeus ja kirkkaus tuli ylistyksen aikana. Sitten täällä on sairauksia, sitten on perheongelmia ja sitten on tämmöisiä häirintäongelmia. On mielenterveysihmisiä, jotka häiritsee toisia. On rukouspyyntö, kun on erittäin vaikeaa jonkun ihmisen kanssa. Sitten on Israelin puolesta ja sitten siellä on vielä ukrainalainen naisen puolesta, hänen keuhkos on syöpä ja maksa, asuu ruukissa Jeesuksen nimessä. Kiitämme näistä kiitosaiheista. Voitte lähettää palautetta lisää rukous- ja kiitosaiheita Jeesuksen nimessä. Ja rukoillaan tässä nyt ensin näiden sairaiden puolesta. Noustaan kaikki ylös ja rukoillaan ja ojennetaan käteen, että Herra saa parantaa nämä sairaat Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Tunnet jokaisen sairaan ja tunnet jokaisen, joka on laittanut tämän rukouspyynnön. Ja Herra, tunnet tämän ukrainalaisen naisen, Herra, jolla on maksa- ja keuhkosyöpä. Herra. Lääkärin mahdollisuudet on siinä loppunut, mutta kiitos Herra, että meidän mahdollisuudet on sinussa. Niin kuin näette muidenkin sairaiden kohdalla, Herra, niin sinulla on mahdollista parantaa, Herra. Meillä ei monesti ole ihmisillä mitään, ei edes oikein antaa sympatiaa, mutta Herra, sinä olet täydellinen parantaja. Herra, sinä olet lohduttaja. Kiitos Herra, että sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Julistetaan sitä valtaa tänne maan päälle näiden sairauksien ylle, Herra. Kiitos Herra sinun ristin työstä. Halleluja, ylistys ja kunnia. Herra, me ylistämme sinua voitosta Golgatalla. Me kiitämme sovintoverestä, joka on meidän. Me kiitämme tästä sovintoverestä, joka puhdistaa kaikesta synnistä ja parantaa kaikesta sairaudesta. Herra, kiitos siitä, että sinulla ei ole minkäänlaisia vaikeuksia parantaa kaikki sairaat. Herra, me rukoilemme sitä kirkkauden tuloa, jossa kaikki paranee.
Oi Herra, anna meille Suomeen, Herra, tämmöinen Jumalan läsnäolon kirkkaus, niin että kaikki, jotka katsovat TV7:kin ja kaikki, jotka ovat täällä paikalla, jokainen, jolla on jotakin vikaa, yhtäkkiä kokea Jumalan voimavaikutuksen ja paranee. Ota vastaan sovitusveri, ota vastaan Jeesuksen Kristuksen sovitus. Hän on maksanut hinnan sinun parantumisestasi. Herra, me tuomme sinun eteesi myöskin kaikki tämmöiset olosuhteet, joissa sairaat joutuvat olemaan. Herra, me pyydämme uutta armoa ja uutta voimaa kaikille niille päästä yläpuolelle kivu myöskin. Jeesus, mä ylistän sinua siitä, että sinä olet ottanut meidän kipumme päällesi. Kiitos Herra siitä, että sinä lievität kivun. Kiitos siitä, että sinä olet uskollinen Jumala. Ja kiitos siitä, että kipu on alamainen sinulle. Halleluja. Herra, me haluamme ottaa vapautukseen, Herra, niin monenlaisesta sairaudesta. Herra, me kiitämme sinua siitä, että sinun nimesi on suurempi kuin syöpä. Ja Herra, mä haluan kiittää sinua myöskin siitä, mitä sanoit minulle, Herra, muutama viikko sitten. Sä sanoit minulle, että se henki, joka sinussa on voimakkaampi kuin kaikki ne sairauden henget, jotka pyörivät ympärilläsi. Amen. Oi Herra, me haluan kiittää sinua siitä, että sinä olet meidän vapahtajamme. Sinä olet varsinkin uskovien vapahtaja. Alleluja. Kiitos Herra siitä, että haluat ilmestyä tänään syövän voittajana. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, me haluamme lähettää tämän voitelun, erikoisvoitelun kaikille sinun omillesi, joilla on syöpä. Oi Herra, me julistamme sinun voittoasi syövän yli. Ja me julistamme sinun voittoasi myöskin henkisten sairauksien yli. Ja Herra, siellä missä todellisuuden taju on jo mennyt. Ja Herra, me pyydämme sitä, Herra. Oi Herra, me pyydämme sitä, Herra. Uudista ja tee eläväksi taas. Olkoon sinun kansasi täynnä sinun henkeäsi ja terveenä, Herra. Niin kuin oli israelaisten joukossa, kun ne lähtivät Egyptistä. Ei kukaan ollut sairas, eikä kenenkään vaatteetkaan kuluneet. Herra, me ylistämme sinua myöskin yliluonnollisesta asioista, jotka sinä teet. Koska sä haluat näyttää tälle maailmalle hyvyytesi ja armosi. Oi Herra, anna meidän nähdä, kuinka hyvä sinä olet. Annamme sulle kaiken kunnian ja ylistyksen Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että sinä haluat parantaa ihan sieltä juurista lähtien semmoiseen kokonaisvaltaiseen parantumiseen meidät. Kiitos Jeesus siitä, että sinä näet tämän koko kropan, jonka sinä olet itse luonut meidän hengen, sielun ja ruumiin ja kaikki niiden vaikutukset toinen toisiinsa. Ja Herra, me rukoillaan kokonaisvaltaista parantumista sinun kansallesi hengen, sielun ja ruumiin alueella, että ne juuret, missä voi olla joidenkin sairauksien juuret jossakin ihan muualla. Paljastukoot pimeyden kätköt, paljastukoot ne juuret sieltä niin, että sinun parantava voimasi voi mennä sinne asti. Ja tulee kokonaisvaltaista terveyttä, joka pysyy. Jeesuksen nimessä, Herra, kiitos, että sä parannat kokonaisvaltaisesti. Aamen. Kiitos Herra Jeesus, että sinä olet tänään voimakkaasti täällä, Herra. Kiitos, että sinä olet voimakkaasti myöskin kotikatsomoissa, Herra. Ja kiitos, että sinä vielä olet Suomen yllä, etkä ota kättäsi pois, Herra. Suojaavaa kaikki valtiasta kättäsi. Me kiitämme siitä armosta, että sinä olet pitänyt meistä huolta tähän päivään asti. Ja me haluamme rukoilla jokaisen perheen puolesta. Kiitos Herra, että sinä ilmestyt vapahtajana ja parantajana suomalaisissa suvuissa, Herra. Tuo sukuihin yhteys, Herra. Tuo sovinto, Herra. Sinä olet rakkauden yhdysside. Sinä olet todellinen auttaja ja parantaja. Kiitos, Herra, että tulet kipuihin, sydämen kipuihin. Särkyneitä sydämiä sinä olet tullut sitomaan ja haavoitettuja parantamaan.
parantuu sinun kätesi voimasta. Parantamaan sinä olet tullut. Ja kiitos, että diaboloksen valta, vihollisen valta, on sinun jalkoisi astinlautana. Ja veren kautta me alistamme sen myöskin tänä päivänä meidän jalkojemme astinlaudaksi. Veren kautta armosta, halleluja. Kiitos, että sinä tulet suomalaisiin perheisiin, avioerotilanteisiin, avoerotilanteisiin, seurusteluihin, Herra. Tule ja valtaa, näytä tietä, näytä kuinka päästään ulos vaikeista ongelmista, Herra. Kiitos, että tulet äitien, isien ja lasten välille, Herra, sisarusten välille, halleluja, ja yhdistät Suomen, että me voimme yhdessä nousta ylistämään sinua vaikeuksien jälkeen, Herra, kun sinä olet nostanut meidät, kun sinä olet nostanut meidän perheemme ja meidän perhekuntamme, meidän sukumme ja meidän maamme, halleluja, ylistys sinulle, Golgatan pyhä, sinun voimasi on mittaamaton ja rakkautesi, se on valtava armo, mikä meillä on sinussa. Hallelujaa, kiitos Jeesus. Ja Herra, me halutaan kiittää siitä, että me kaikki uskovaiset ollaan samaa ruumista. Ja Herra, me oikein pyydetään sitä, että sä parannat oman kehosi, oman ruumiisi, Kristusruumiin. Niin, että kaikki semmoiset esteet ja kaikki semmoiset, mitkä estää meitä olemasta yhtä toinen toistemme kanssa, niin semmoisten ylite päästään ja ne menettää merkityksensä. Ja ettei me kilpailtaisi missään muussa kuin toinen toisemme kunnioittamisessa keskenämme ja arvostettaisiin niin kuin koko kehoa. Niin kuin kehossa, niin ei aina kaikki tiedä, mitä tekee. Me ei ymmärretä paljon hormonitoiminnasta, eikä me ymmärretä maksasta eikä munuaisistakaan, niin jotakin tiedetään ja luullaan tietävämme enemmän kuin mitä tiedetäänkään. Mutta Herra, sä tiedät, että joka ikistä jäsentä tarvitaan. Ja jos joku jäsen niin kuin kärsii, niin pian kärsii koko kroppa. Herra, me oikein pyydetään semmoista parantumista, Herra, seurakuntien välille ja täydellistä anteeksi antamusta toinen toisillemme, niin että me voidaan pelata yhteen ja sinä pääset kirkastamaan itsesi meissä. Herra, mä rukoilen parannuksen teon armoa. Sillä osa niistä on sairauksista on myöskin synnin seurausta, joko oman tai sukujen kautta tulee. Niin Herra, mä rukoilen tätä, että Herra, myös nämä parantumisen esteet saisi tulla raivotuksi pois tieltä. Tulisi nöyryys pyytää anteeksi, antaa anteeksi, päästä irti sitä vihasta ja katkeruudesta ja anteeksi antamattomuudesta. Ylpeydestä ja kateudesta ja panettelusta. Mitä siellä on takana? Mitä Herra paljastaa? Ja me pyydän, että sä paljastat niitä juuria, jotka estää sitä parantumista näillä alueilla, mitä tarvitsee tehdä parannusta itsensä tai sukunsa tai perheensä puolesta. Niin Herra, menee näillekin juurille asti, että nämä esteet tulee raivatuksi pois tieltä ja tulee kokonaisvaltainen parantuminen ja parannuksen teko. Ja siihen Herra, sä lasket sun voimassa. Kiitos, Herra. Sä annat voiman antaa anteeksi. Sä annat voiman pyytää anteeksi, Herra. Sä annat voiman päästä irti niistä siteistä ja kahleista, jotka on siellä piilossa. Monet tiedän taistelee siellä piilossa niiden syntien tähden. Ja sen tähden on sairaana. Herra, sä annat heille voiman vapautua. Herra, alat heille syvän halu kääntyä sun puoleen, että he voi vapautua. Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä. Amen. Amen. Halleluja. Pyydän Mauri Vilposta tänne. Me rukoillaan nyt Suomen miesten puolesta. Täälläkin on liian vähän miehiä. Kiitos sisarista ja naisista, että olette etsineet Herran. Ja rukoilkaa miesten puolesta. Kun miehet herää, niin herää naiset ja lapset ja koko Suomi. Jeesuksen nimessä. Nyt rukoillaan miesten herää. Jos jonkun sanon tähän alustukseksi, että Suomen eduskunnassa taitaa olla 8 puoluetta. 7 johtaa etupäässä nuori nainen. Tämä on ihan luonnoton tämä tilanne. Sama tilanne on hengellisellä kentällä. Me ollaan semmoisessa rukousryhmässä ja siellä on yleensä 1:10 miehiä tai sisaria. Me kiitämme näistä sisarista ja me emme heitä halua pois, mutta me haluamme, että miehet herää tässä maassa. Amen. Amen. Derek Prince
opetti TV7:ssa, että Iisepelin hengen päätehtävänä on, että se pääsee toimimaan, niin tuhota miehet. Ja eikö se ole Suomessa tilanne sekä poliittisesti, miehiset miehet piileskelee maakuopissa ja kallioluolissa, niin kuin siellä sodan aikana. Ja lainsäädäntö on sen kaltaista. Herra lähetti Jehun tuhoamaan Ahabin suvun viimeiseen mieheen. Me emme taistele verta emmekä lihaa vastaan, vaan sitä henkivaltaa vastaan, amen, joka hallitsee. Ja rukoillaan tätä, amen, että Jumalan henki tuhoaa nämä Iisepelin teot, mitä, amen, täällä Suomessa tapahtuu. Halleluja. Jeesuksen kalliissa nimessä. Kiitos Herra, että me saamme sinun vallassasi, sinun nimessäsi, Herra, nousta, Herra, tätä henkivaltaa vastaan Jeesuksen nimessä ja vapauttaa Suomen miehet ottamaan sen vastuun, Herra, jonka sinä olet heille antanut, Herra. Sinä kysyt, Herra, missä olet Aadam? Ei auttanut, vaikka Aadam sanoi, että vaimo, jonka minulle annoit, otti ja söi ja minä söin. Vaan Herra, sinä asetit Aadamin vastuuseen. Sinä asetit Ahabin vastuuseen Iisepelin teoista, Herra. Jeesuksen nimessä emme vain miehet voi paeta sitä maakuoppia kallioluoliin. Jeesuksen kalliissa nimessä. Kiitos, kunnia ja ylistys. Juhannuksena poikkesin Kolarissa siellä kokouksessa, kun oltiin ohi matkalla ja uskalsin rukoilla tämän rukouksen. Monet sisaret tuli perään, että älä vaikene tuosta, älä vaikene tuosta. He on niin kuin yhdellä aidolla soutajia, kun vene pyörii paikallaan, kun veliä ei näy missään. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja monet miehet, miehiset miehet, joita on ollut, niin he tulevat puristamaan itkussa silmin kättä. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Isät, veljet, nouskaa. Kiitos Herra, että sinä nostat, Herra. Hengelliset isät Herran nimessä. Hengelliset isät tähän maahan Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, jolloin paimenen sydän, jolloin Jumalan mielen laatu. Halleluja. Nostaa Suomen kansa suon silmästä kalliolle. Jeesuksen nimessä, synnin suosta, Kristus kalliolle. Halleluja. Anna tasapainon perhepolitiikkaan, seurakuntiin, koko yhteiskuntaan, Herra. Sinun järjestys, jumalallinen järjestys. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että saamme siunata, Herra, Suomen miehiä ja naisia, lapsia ja vanhuksia. Elä, Herra, että sinun henkesi saa yhdistää yhteyden tuoda, hengen yhteyden ja pelastuksen kaikille Jeesuksen nimessä. Amen. Istukaa, olkaa hyvät. Kiitos. Ja nyt te menemme kohta ylistämään Herraa ja sitä ennen Tarja Lappalainen tulee tämmöinen informaatiotuki puhe antamisesta. Me olemme tämmöisessä afrikkalaisessa seurakunnassa. Ja täällä on uhrikippu ja siihen voi tanssien tuoda lahjan Herralle. Halleluja. Ole hyvä. Kiitos. Jumalan sana on ihmeellinen. Silloin kun se tulee oikea sana oikean hetkeen, niin se on niin kuin kultaomeni ja hopeamaljoissa, niin kuin sananlaskussa sanotaan. Mä muistan yhden tilanteen, kun vuosia sitten mä olin vielä työelämässä ja Jolma oli tapansa mukaan evankeliumimatkoilla Venäjällä. Hän kulki siellä paljon ja oli poissa kotoa paljon. Ja mä tulin töistä kotiin ja istuin siinä keittiön pöydän ääressä yksinäni. Ja jotenkin tuli sellainen olo, että no niin, taas mä olen yksin tässä. Ja selasin päivän postia ja siellä oli hengellisiä lehtiä myös. Ja sieltä jostakin niistä lehdistä mä luin sellaisen pienen artikkelin. Ja siitä tekstistä mä en muista mitään muuta, mutta muistan sen Raamatun kohdan, joka sieltä nousi ja se tuli siihen tilanteeseen. Ja se oli tämä,
Matteus 19 ja 29. Ja jokainen, joka on luopunut taloista, veljistä tai sisarista, isästä, äidistä tai lapsista tai pelloista minun nimeni tähden, saa satakertaisesti takaisin ja perii iankaikkisen elämän. Jumala puhuu mulle tässä, että niin, sä olet luopunut, sä oot antanut sun miehen evankeliumin työhön ja Herra maksaa. Hän maksaa ei pihistellen, vaan satakertaisesti. Monet meistä on joutunut, niin kuin, siis eihän meidän tarvitse sillä tavalla niin kuin poispanna läheisiämme millään tavalla, mutta monesti se Jumalan työhön lähteminen ja ajan ja voimien ja kaiken käyttäminen siihen, niin merkitsee sitä, että jollain tapaa myös me joudutaan niin kuin luopumaan läheisistä. Ja niin kuin mekin jätettiin läheiset sinne Etelä-Suomeen, kun me muutettiin Lappiin ja lapset aikanaan muutti myös etelään ja perusti perheet ja näin. Kaikki se on osa luopumista, pois antamista. Mut Herra lupaa maksaa takaisin moninkertaisesti. Ja sitä me on saatu kokea, että Herra maksaa takaisin moninkertaisesti. Hän on antanut meille niin kuin paljon koteja, joiden vieraanvaraisuudesta me ollaan saatu nauttia. Ja ystäviä, läheisiä, rakkaita, siskoja, veljiä ympärille. Jumala on antaja. Jumalalla on antajan sydän. Hän antoi poikansa. Raamattu sanoo, että hän antoi poikansa, eikö hän antaisi meille kaikkea muutakin. Sehän on se kaikkein kallein lahja, mikä hän antoi poikansa Jeesuksen sovittamaan meidät kaikki. Jumala sovitti meidät itsensä kanssa, poikansa kautta. Ja hän lupaa antaa kaiken muukin. Antakoon Herra meillekin sitä antajan sydäntä. Sekin tulee Jumalalta, että jos meillä on ollut semmoinen kotiin päin vetävä sydän, että minulle mä haluan tuon ja minulle mahdollisimman paljon, Jumala voi antaa muuttaa senkin, että antaa meille antajan sydämen. Se on siunattua se antaminen. Että kyllä se vaan on niin, että antaessaan saa. Se voi ensin vähän kirpasti ja tuntua, että annanko pois. Mutta Herra antaa siihen siunauksen. Ja antamisella on myös se puoli, että se suojaa meitä. Se suojaa meitä ahneudelta. Se suojaa meitä kiinnittymästä niin kuin väärällä tavalla rahaan, kun me annamme pois omastamme ihan myös taloudellisesti. Ja kaikessa tässä opetuksessa, mitä Raamattu puhuu myös antamisesta, niin kaikessa siinä opetuksessa, niin Herralla on aina hyvä tahto meitä kohtaan. Hän ei ole sillai, niin kuin vaatimassa meiltä jotakin sillai oudolla tavalla, vaan hänellä on aina hyvä tahto ja tarkoitus meitä kohtaan. Herra, siunatko meitä kaikkia antajina. Nyt mä annan tässä nämä tukitiedot tähän hetkeen. Ja se, mitä me täällä annetaan varoistamme, niin sehän menee niin kuin TV7 työhön tähän, ihan tähänkin, mitä nyt täällä tehdään ja lähetyksiä tehdään. Ja myös tämän Pohjanmaan rukouskonferenssin kuluihin. Ja jos siitä jotakin menee yli, niin sitten sillä tehdään myös Venäjän ja Ukrainan kirjallisuustyötä. Nythän meillä on tullut taas lähetyskenttä tänne meidän luokse. Täällä on paljon ukrainalaisia Suomessa ja venäjänkielisiä. Ukrainalaisetkin puhuu monet venäjää, että jos meillä ei ole aina ukrainan kieltä eikä sen kielisiä kirjallisuutta, niin me voidaan käyttää venäjänkielisiä. Puhelimella, jos tahdot lahjoittaa, niin 12 euron lahjoitus on numerosta 0600-101-77. Jos tahdot lahjoittaa 20 euroa, niin puhelinnumero on 0600-101-70. Ja tilitiedot näkyy siellä kuvaruudussa. Ja jotta se kohdistuu juuri tähän konferenssiin, niin käytä viitettä 1944. 1944. Olkaa siunattuja antaessanne.
Jumala on lähettänyt sydämiimme poikansa hengen. Padadudapapa. Jumala on lähettänyt sydämiimme lapseuden hengen. Padadudapapa. Joka huutaa, Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä, Padadudapapa. Jumala on lähettänyt sydämimme rakkauden hengen. Padadudapapa. Jumala on lähettänyt sydämimme laupeuden hengen. Padadudapapa. Joka huutaa, Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä. Padadudapapa, Abba Isä. Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä, Padadudapapa, Abba Isä, Abba, Abba. Sun kirkkauttasi, hengitän sun
rakkauttasi. Valta koko sydämeni, nosta minut läheisyyteesi. Katselen sun kirkkauttasi, hengitän sun rakkauttasi. Valta minut, valta koko sydämeni, nosta minut läheisyyteesi. Katselen. Hengitän sun rakkauttasi. Valta minut kokonaan, valta koko sydämeni, nosta minut läheisyyteesi. Jeesus, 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 kuninkaan. Sua tahdon kiittäen ylistää. Jeesus, Jeesus, kuninkaani. Polvistun eteesi palvoe, polvistun. Palvohe, palvohe. Jeesuksella on aina vastaanotto 24/7 yötä päivää. Ja nyt me kuulemme Kiteeltä Virpi ja Ville Ilvosen todistuksen ja sen, mitä Jumala tehnyt heissä ja heidän suvussa. Ja näistä asioista on mielenkiintoista kuulla, mitä Jumala tekee. Kun Jumala pääsee toimimaan, niin silloin tapahtuu valtavia asioita. Olkaa hyvä. Joo, salom rauhaa kaikille ja tullaan todella tuolta Kiteeltä Itä-Suomesta ja ainakin tuolla Itä-Suomessa niin meidän suvut ja sukuhistoriat on aika semmoisia okkultistisia, niin kuin meidänkin suku on ollut ja Virpinkin suvussa tehty semmoisia pahuuden töitä. Ja halutaan vähän kertoa, miten Pyhä Henki johdatti meitä suvun parannuksen, meidän sukujemme parannuksen tekoon. Ja Raamattu sanoo, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja Pyhä Henki johdattaa meitä kaikkeen totuuteen. Niin se oli silloin ihan uskon alkuvaiheessa, me ei Raamattu sanaakaan tietty tästä aiheesta niin kuin oikeastaan ollenkaan, mutta meillä oli Pyhä Henki kuitenkin ja Pyhä Henki johdatti. Ja jälkeenpäin on sitten Raamatusta huomattu ja kuultu myöskin näitä opetuksia ja ymmärretty, että mehän toimittiin aivan oikein tässä. Kiitos Jumalalle. Haluan lukea tästä valitusvirret 5 ja 7. Isämme tekivät syntiä, eikä heitä enää ole, mutta me kannamme heidän syntivelkaansa. Me kannetaan sitä esien syntivelkaa. Ja sitä ei ole kukaan pyytänyt anteeksi. Mutta me ollaan niitä meidän sukujen edustajia, kun on tultu uskoon, niin pyytämään anteeksi niitä pahoja tekoja. Niinhän me pyydetään Suomenkin syntejä anteeksi, niin se on hyvin niin kuin pimitetty jotenkin, että me ei pyydetä meidän sukujen syntiä anteeksi. Meillä on suomalaisina Suomen tekemistä synneistä vastuu, ja meillä sukujemme edustajina, niin suvusynneistä vastuu.
Joo, Virpi, ole hyvä jatkamaan. Todellakin, niin meidän matka Jumalan kanssa niin ei ole lähtenyt ihan helposti liikkeelle. Kuitenkin se, että ei ole aina helppoa, niin se voi kääntyä jossain kohtaa siunaukseksi. Olosuhteet aina itsessään ei kerro siitä, että onko asiat hyvin vai huonosti. Uskovilla voi olla myöskin ja sellaisilla oikein niin kuin hartailla ja vakavasti Jumalaa kunnioittavilla uskovilla voi olla isojakin vaikeuksia elämässä. Voi olla koettelemuksia ja voi olla monenlaisia ahdistuksia, joihin me joudutaan. Ja aina ei ole kyse ollenkaan sellaisesta kirouksellisesta asiasta pelkästään. Tässä on niin kuin tärkeää myöskin ojentautua niin kuin oikein ymmärtämään, mikä on elämän vaikeus ja mikä on sellainen ylitse pääsemätön vaikeus, joka menee niin kuin sukupolvelta sukupolvelle, isältä pojalle ja tämän pojalta tämän pojalle eteenpäin. Tässä on hyvä myöskin aina todellakin Pyhän Hengen apuun turvautua. Ei kannata lähteä kaivamaan omasta lihasta tai sukunsa lihasta ja tehdä tikusta niin sanotusti asiaa. Eikä vierittää ainakaan syytä milloinkaan Jumalan tai muiden ihmisten tai olosuhteiden päälle. Vaan on lähdettävä kohtaamaan Jumalaa sillä sydämellä, mikä meillä parhaimmillaan voi olla. Miksikö Jumalaa pitäisi niin kuin lähestyä avoimella sydämellä? Ilman, että salaa mitäkään asioita. Siksi, että Jumala näkee kaiken meidän sydämessä olevan. Ja Jumala, nyt kun häntä olen oppinut tuntemaan jonkun verran tässä matkalla, niin hän vihastuu, jos me kätkemme asioita, emmekä selvitä hänen kanssa asioita. Hän ei koskaan lyö siitä, kun me menemme hänen luokse ja olemme sitten kuinka rehellisiä tahansa, kun hänelle puhumme, niin puhumme asioita ja omia kipujamme. Kunhan olemme rehellisiä ja pysymme kunnioituksessa, niin silloin Jumala myöskin vastaa omalla tavallansa ja ratkoo niitä asioita, joita me hänelle kipuinamme kannamme. Meidän sukumme oli tällainen vanha luterilainen suku. Ja usko oli siellä jossakin kaiken pohjalla ja alla ja tukena, mutta se ei päässyt oikein kasvuun. Itsekään en ollut vielä oikein löytänyt semmoista elävää suhdetta Jumalaan aikuisiällä. Vaikka oli kaikenlaisia vaikeuksia ollut ja Jumala oli varmasti minuakin kutsunut monta kertaa. Olisi halunnut minulle paljon parempaa jo paljon aiemmin, mutta minä en ollut vielä valmis. Suvun tilanteesta voin kertoa semmoisen, että meidän suvussa oli juuri tuo kitukasvuinen usko. Ihmiset kyllä yrittivät, mutta tuntui ihan niin kuin taivas olisi kiinni ja rukoukset eivät tuntuneet oikein niin kuin saavan vastauksia. Ja Raamattu sanookin, että ihan niin kuin puhuu siitä, että miten taivas voi olla vaskea ja maa rautaa. Niin sellainen oli se kokemus näin jälkeenpäin miettien. Mutta tuntui, että ne elämisen niin kuin olosuhteet oli todella ahtaat. Oli köyhyyttä, oli paljon riitoja. Isät ja pojat eivät olleet väleissä. Avioliitoissa oli vaikeuksia, ystävyyssuhteet oli koetuksella, oli myöskin sairauksia ja myöskin tämmöisiä, jotka niinku paljastuivat sitten niinku sukurasitteen peräiseksi, eli DNA-sairauksiksi. Itse koen sen ainakin näin.
En ole löytänyt siihen mitään muuta selitystä Jumalan edessä. Jumala on rakentanut meille DNA:n ja hän on tehnyt siitä ehjen ja täydellisen. Ja hän ei sitä DNA:ta riko, mutta vihollinen, sieluvihollinen, saatana taas kyllä sitä voi rikkoa. Minäkin olin sairastunut 2000 vuonna, 24-vuotiaana ihan kesken parhaan aikuisiän. Ja elämä ei ollut ollenkaan helppoa. Paljon kouristelin ja oli tällaisia erilaisia kohtauksia ja näin kaksoiskuvia. Ja oli monenlaista vaivaa elimistössä. Dopaherkkä dystonia oli tuo minun sairaus, mistä nyt puhun. Myöskin minun yhdellä sisaruksistani oli tämä sama sairaus. En tiedä, uskon myöskin, että minun tädilläni tämä oli, mutta hän ehti mennä hautaan ennen kuin häneltä ehdittiin diagnosoida tämä sairaus. Uskon, että sen lievä muoto oli hänellä. Mutta joka tapauksessa niin kävi, että kun Jumalan löysin elämää tai Jumala löysi minut, hän kutsui. Ja olin sitten elämä erilaisissa vaikeuksissa hänet vastaanottanut. Niin alkoi myöskin Pyhä Henki toimia meidän elämässämme. Kertoin, että jotakin on vialla paljon enemmän kuin tämä sairaus. Ja siitä aloimme sitten Villen kanssa keskustella yösydännä asioista. Ja puhuin myöskin äidilleni, joka on ollut uskova äiti, että onko tämä ihan oikein, kun meidän suvussa on näin paljon erilaisia vaikeuksia, todella semmoisia rankkoja vaikeuksia, päihderiippuvuutta, tämmöisiä seksuaalisia kieroumia, joista aika pitkälle vaiettiin. Ei tiedetty, kuka oli tehnyt mitä, eikä sillä ollut itse asiassa väliäkään. Me mietimme näitä niin kuin ilmiöinä. Että nämä ei ole terveitä eikä ollenkaan sitä, mitä meistä kukaan edes niin kuin millään tavalla toivoi. Meillä ei ollut paha tahto kelläkään toisiamme kohtaan, mutta paljon oli tämmöisiä räjähtäviä riitoja, selvittämättömiä asioita, sisarus ja veljes, tämmöistä melkein vihaa voisi sanoa. Ja vaikka meillä oli hyvä tahto, niin aina löysimme itsemme niin kuin joistakin tällaisista valtavan vaikeista riitatilanteista. Ja näinpä sitten äidin kanssa keskustelimme siitä, että mihin tämä niin kuin voi perustua. Ja muistimme sitten joitakin tällaisia asioita, mistä puhuttiin suvussa joskus. Ne nousivat mielen pohjalta rukouksessa, kun kirous tahtoo olla sellainen asia, että se kätkee itsensä. Se ei halua tulla esille. Sille ikään kuin sille asialle sokaistuu. Ja koska meillä ihmisillä on myöskin ylpeys, niin me ei helposti haluta nähdä itsessämme tai meidän toimissamme vikaa. Ei se ole kivaa, se ei ole hauskaa eikä ollenkaan hyvältä tunnu, kun me ymmärrämme, että myöskin meidän niin kuin käytöksessämme ja tavoissamme, tottumuksissamme on pahasti vialla joku. Ja emme hallitse itseämme, vaan meitä hallitsee joku muu. Ja sitten kun tästä tulee pieni aavistus, että ihan kuin meistä olisi vihollinen ottanut otteen, niin silloin kun tämmöinen aavistus tulee, niin siihen tulisi myöskin tarttua ja kysellä taivaan isältä, että onko jotakin, mikä olisi kiroksellista minun elämässäni. Me uskovat haluamme kyllä ajatella, että meillä on siunaus meidän elämässä. Ja niin meidän tuleekin etsiä siunausta Jumalalta. Siunaus on todella tärkeä asia. Ja sitä me haluamme niin kuin viimeiseen asti Jumalalta saada. Mutta jos me ei olla Jumalalle rehellisiä ja tunnusteta syntejämme myös omia, myöskin suvun synneistä, jonkun todellakin, niin kuin Villekin sanoi, niin otettava vastuu, niin me emme voi saada Jumalalta siunausta. Emme
ainakaan täyttä siunausta, emmekä niille elämän osa-alueille, jotka on jääneet käsittelemättä täydellisesti Jumalan kanssa. Ja tässä ei ole nyt kyseessä sitten sellainen asia, että kenenkään pitäisi hävetä. Ei meidän tarvitse lähteä ihmisten edessä revittelemään näitä asioita, eikä meidän tarvitse tuntea sellaista väärää häpeää. Ihminen on tottunut hyvin monesti tässä elämässä kokemaan sellaista väärää häpeää, niin kuin mistä onkin tänäkin viikonloppuna täällä myöskin puhuttu. Häpeä ja tosiasioiden tunnustaminen, omien rikkomusten tunnustaminen, ne ovat kaksi eri asiaa. Ja se katumus siitä, että on tehty väärin, niin se on eri asia kuin sellainen häpeä, joka syö sitä omaa arvon tuntoa ja kunniaa, semmoista suvun kunniaa. Mikä tämä meidän kunniamme Jumalan edessä on? Meillä ei ole kaikkivaltian taivaan isän edessä juurikaan kunniaa. Hän on tullut meidän pelastajaksemme, Jeesus Kristus. Ja hän on tuonut meille myöskin veren armon kaikkien tekojen päälle. Ja meidän tulee ottaa se vastaan. Ja silloin me myöskin vapaudumme tästä väärästä häpeästä. Niin kävi, että kun me saimme todellakin sen ymmärryksen, että tässä on kyse jonkunlaisesta kirouksesta meidän suvun kohdalla, niin silloin oli väistynyt jo sokeus ja pelko ja epäluulot ja sellainen oikea synnin tunto oli alkamassa astua kuvaan. Ja me ruvettiin ihan sitten jo kielellämmekin uskallettiin puhua sitä, että mitä meidän suvussa oltiin tehty. Me oltiin pahasti loukattu taivaan isän lakeja. Me oltiin sukuna niin syyllistytty ihan tämmöiseen noituuteen. Eli me oltiin pyydetty noidalta apua meille sukuna. Luultavasti se oli köyhyyteen. Köyhyys on yksi tämmöinen merkki, jos se kulkee sukupolvelta sukupolvelle, eikä minkäänlaista parannusta näy, ja vaikka yhteiskunta voisi hyvin, niin tietyissä perheissä on vaan aina köyhää. Niin se on yksi merkki, mikä voi olla, mutta ei tietysti välttämättä. Mutta meidän kohdalla olen itse yhdistänyt sen näin, että se oli yksi seuraus siitä. Että vaikka me pyysimme rikkautta tuota noidalta, niin emme me sitä kyllä ole saaneet. Sen minä voin ihan tässä teille kaikille sanoa. Eikä se ole edes mikään häpeä. Raha ei määritä meitä ihmisenä millään tavalla. Mutta me menimme sitten tässä asiassa taivaan isä eteen ja päätimme, että nyt on aika ottaa vastuu. Ja me keräsimme niin monta ihmistä kuin mahdollista ja aloimme sitten katua tätä asiaa. Haluatko Ville kertoa, miten se meni? Sinäkin olit mukana. Joo, otettiin vastuu tästä. Tämä oli niin kuin tämän teon tai noidan kanssa olleet yhteydessä niin kuin Virpin esivanhempien vanhemmat oli tämän teon tehneet ja se oli niin kaukaa, mutta se oli kuitenkin heidän suvun tiedossa se asia. Ja myös sitä kaduttiin todella, ketä oli uskossa hänen suvusta, ja sitten meidän suvusta ei ollut kuin minä ja sitten vanhempi poika uskossa. Lenni ei silloin vielä ollut. Niin kaduttiin sitä asiaa, ja siihen tuli kyllä semmoinen niin valtava pyhän hengen voima, että me saatiin ihan selvästi se ymmärrys, jotta Jumala on armahtanut. Ja tämän jälkeen, niin kun heidän suku vapautui, niin tuli myöskin ihmisiä siitä suvusta uskoon. Ja myöskin sitten ihmisiä parantui ja Virpi parantui myöskin tästä DNA-sairaudesta. Amen.
Mä voisin tuosta lukea vielä, tai haluatko se lukea tuon? Joo, kyllä minä voin lukea tämänkin. Eli Raamatusta tämmöinen paikka puhuttelee minua. Salmi 32. Kun minä vaikenin synnistäni, minun luuni riutuivat valittaessani kaiken päivää. Sillä öin ja päivin sinun käteesi oli raskaana päälläni. Elinnesteeni kuivui kuin kesän helteessä. Siellä minä tunnustin sinulle syntini, enkä peittänyt syyllisyyteni. Minä sanoin, minä tunnustan Herralle rikkomukseni, ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Suvun syntivelka on myös minun syntivelka, ellei kukaan suvussa ota vastuuta. Se velka jää ikään kuin roikkumaan. Mutta kun me tunnustamme Jumala edessä, niin me saamme Jumalalta armon. Ja mitä Jeesus vielä sanoo tuossa Matteus 5 ja 17. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia ja profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Totisesti minä sanon teille, kun taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, eikä ainoakaan piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Amen. Tämäkin meitä puhutti silloin, että kuinka nyt kun me ollaan uudessa liitossa, siunaukset ja kiroukset on kerrottu vanhassa testamentissa hyvinkin tarkkaan. Me ymmärretään uuden liiton merkitys. Jeesus Kristus on tullut ja hänen verensä on tullut meidän syntien ja myöskin kirousten sovitukseksi, meidän pelastukseksi ja meidän parantumiseksi. Mutta me emme voi myöskään pyyhkiä pois vanhan testamentin yhtäkään piirtoa eikä yhtäkään sanaa, vaan meidän täytyy ottaa Raamattu kokonaisilmoituksena. Ja jotenkin mä oon kokenut sen, että silloin kun me Jumala edessä tunnustamme, niin kuin vaikka sukummekin puolesta, niin me saamme niin suuren armon, meidän ei tarvitse meidän sukumme tekoja niin kuin hävetä ihmisten edessä, vaan me saamme suoraan tunnustaa niin kuin Jumalalle. Ja näitäkään minun ei tarvitsisi enää muistella. Herra on sanonut, että niin kauas kuin itä on lännestä, minä painan teidän rikkomuksen. Eli me saataisiin jättää ne pois, mutta ihan jokaiselle rohkaisuksi niin haluan kertoa, että näille alueille, kun suvun syntien selvitysalueille, näille kannattaa myöskin lähteä Herran kanssa, koska sieltä siunauksia syvyyksistä niin nousee. Todellakin. Sieltä nousee semmoisia siunauksia, terveyttä ja hengellisen tilan syvenemistä ja perhesuhteiden paranemista. Ja Jumala itse näyttäkö meille kullekin sitten, kun lähdemme selvittämään näitä asioita, että kuinka nuo asiat sitten paranevat. Hän haluaa auttaa, hän haluaa vapauttaa. Ja hän on järjestänyt jotain kaiken valmiiksi. Meidän ei tarvitse kuin vastaanottaa. Mutta jos me hylkäämme tuon ajatuksen kokonaan sukurasitteista, että meillä ei ole mitään, että Jeesushan on jo kantanut meidän kirouksemme ristille, emmekä Jumalankaan selvitä noita asioita. Silloin niistä ne seuraukset voivat tulla hyvinkin pitkällisiksi. Sitä minä en suosittele, koska me olen kokenut sen toisen, että Jeesus voi vapauttaa, Jumala voi vapauttaa todellakin. Ja jos me Jumalan edessä niin kuin pelkäämme kunniamme puolesta, se on ihan hassu ajatus, koska vihollinen kärkkyy tilaisuutta saada meidät niin kuin ihmisten edessä kunniattomiksi. Ja me tarvitsemme tässä myös suojan Jumalalta. Meidän kunniaamme ei
ihmisten edes järky, kun me Jumalalle tunnustamme meidän sukujemmekin synnit. Ja se suurin siunaus, mikä tästä niin kuin seurasi, niin se oli niin kuin meidän mielestä, niin oli tämä Virpin parantuminen. Ja sen voit hyvä katsoja ja täälläkin myös katsoa tuosta TV7-ohjelma-arkistosta, ohjelma numero 78, niin siinä on se parantumistodistus. Ja niin kuin Jeesus sanoo, niin totuus on tekevä teidät vapaiksi. Myös meidän sukujen teot, niin se totuus on se avain. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Lähdetään yhdessä näitä asioita Herran kanssa selvittelemään maltillisesti, ilman tunteiden ryöpsähtelyjä, ihan sanan pohjalta ja Jumalan hengen neuvossa, ilman syyllistymistä väärällä tavalla tai ilman pelkoa. Olkaa rohkeat ja olkaa lujat ja etsikää Jumalan kasvoja näissä asioissa. Minä teitä kehotan ja varmasti tämä asia tulee tuottamaan hedelmää täällä Suomen maassa. Herätys myös vaatii puhdistumista suvuissa ja seurakunnissa, yksilöelämässä. Ja ilman näitä me emme pääse siihen herätyksen tilaan, jos me emme lähde myöskin sukumme asioita selvittämään. Mutta Herra on rakastava Jumala. Kiitos ja kunnia Herralle. Kiitos Virpi ja Ville tästä, että avaudutte suvun asioita. On viety Herralle ja tämä on tärkeä asia, koska tämä koskee ei vain heidän sukuja, vaan monia suomalaisia sukuja. Ja tässä ylistetään Herraa ja tämän jälkeen sitten tulee Betania-kodin Maria Kallio puhumaan myöskin näistä alueista, koska Betania koti on tämmöinen koti, missä hoidetaan näitä asioita ja käsitellään ja viedään ne Herralle ja Herra vapauttaa. Ja vain Jeesus voi vapauttaa niin, että tulee todellisesti vapaaksi. Amen. Tässä pari ylistyslaulua ja sen jälkeen Maria Kallio. Suomi, olet levoton, vielä turvaa Jumalassa on. Vaikka sammuis tähdet, älä pelkää, Jumala ei hylkää, siihen luota vaan. Vesi virtaa alla rotamaan, vesi virtaa alla rotamaan. Vielä kukkii koko tämä maa, vielä kiittää kansa Jumalaa. Vielä veisaa västäräkki kerran, kunniaksi Herran virren ihanaa. Ja se laulaa lailla leijonaa, ja se laulaa lailla leijonaa. Salkoon toivon sydänteen.
taakses alko risti Jeesukseen. La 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 la. Kallio. Ole hyvä. Tästä tulee oikein iloinen mieli, että halleluja. Herrasta meillä on voitto kaikista pahoista asioista. Jeesus. Totisesti on. Kiitos Jumalalle, että hän on suuri ja hän on kaikkivaltias ja hän on herrojen herra ja kuningasten kuningas. Ja kaikki vallat ja voimat on alistettu hänen jalkojensa astin laudan alle. Ihana palvella Herraa, ihana olla hänen omansa, ihana tänäkin päivänä täällä julistaa hänen voittoansa, Jeesuksen voittoa yli kaikkien asioiden, yli kaikkien niiden asioiden, jotka tässä maassakin ei ole kunnossa.
yli kaikkien niiden asioiden, jotka tällä paikkakunnalla ei ole Jumalan haluamassa järjestyksessä, yli kaikkien niiden asioiden, jotka meidän sukujen kohdalla ei ole järjestyksessä tai kohdallansa, ja yli kaikkien niiden asioiden, jotka meidän omassa elämässä ei ole järjestyksessä. Jumala on järjestyksen Jumala, ja hän haluaa siunata meidän elämää ja laittaa meidän elämään semmoiseen kuntoon ja semmoiseen puhtauteen, semmoiseen kirkkauteen, että hänen pyhyytensä voi laskeutua meidän elämän ylle. Me eletään sitä aikaa, jolloin Jumala tekee syväkyntöä. Syvä kyntöä meidän suvuissa, niin kuin kuultiin äsken tässä. Syvä puhdistusta, puhdistusta, puhdistusta. Hän tekee myöskin syvää puhdistusta ja kyntöä meidän omassa elämässä niin, että hänen kirkkautensa voi tulla. Ja on ihana antautua hänelle. On ihana antautua siihen prosessiin, johon hän haluaa meidät viedä, voidaksensa uskoa meille enemmän asioita omasta maailmastansa. Aamen. Jumala tekee suuria tänään. Mennään mukaan siihen. Joo, mulla on ihan joku ajatus tässä vaan, jotka tuon tässä nyt esille. Ja mä aloitan siitä, että psalmissa 12 sanotaan, että jakeessa 6, että kurjien sorron tähden, köyhien huokausten tähden, minä nyt nousen, sanoo Herra, tuon pelastuksen sille, joka sitä huoaten ikävöitsee. Kurjien sorron tähden, köyhien huokausten tähden, minä nyt nousen. Mä tänä aamunakin koen, että Jumala on noussut. Jumala oikein nousee tuodaksensa avun jokaiselle kurjalle, joka huoeten ikävöitsee apua. Jumala haluaa auttaa, Jumala haluaa nostaa, Jumala haluaa varustaa, Jumala haluaa tehdä meistä sitä armeijaa, kun tämän sisäisen parantumisen tähtäin on täällä hebrealaiskirjeessä. Sen 11. luvussa, katsotaan se nyt ihan täältä sanasta, niin en omiani puhu. Hebrealaiskirjeen 11. luvussa, jakeessa 34, että voimistui Jumalan pyhät, joita mekin ollaan. Jumalan pyhät voimistuivat heikkoudesta, tulivat väkeviksi sodassa, ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. Tähän Jumala meitä varustaa. Ja sen tähden, että meillä on nämä valtuudet vastustaa vihollisen joukkoja, ajaa vihollisen joukkoja pakoon, niin sitä varten hän myöskin tekee tämmöistä syvää kyntöä meidän elämässä. Ja syvää kyntöä puhdistaen ja parantaen meitä. Tuossa alkurukouksessa rukoiltiin sitä, tai minulle itselleni tuli siinä kuva, että rukoiltiin noiden monien sairauksien puolesta, mitä niin paljon Jumalan kansa myöskin sairastaa, niin paljon monenlaisia sairauksia, niin kuin noista Jorman esimerkkeistä, lukemista, muutamista esimerkkeistä saatiin kuulla, ja niin paljon on sairautta. Ja kuitenkin on myöskin sillä tavalla, että monien sairauksien takana voi olla paljon syvemmät asiat siellä. Ei pelkästään, niiden sairauksien juuret voi olla paljon syvemmällä, niin kuin tuossa Virpin tapauksessa oli ihan siellä sukupolvien takaa. Ja Jumala totisesti haluaa vapauttaa meidän suvut, koska ne juuret, millä vihollinen saa pitää sidottuna tätäkin kansakuntaa, ne on monesti jo siellä sukupolvien takana. Ja Jeesus haluaa vapauttaa sieltä niin, että kaikki ne asiat katkeaa ja kaikki ne vallat ja voimat irrottaa otteensa, jotka pitää meidän sukuja otteessansa, niin että tämä maa, se pohja tulee puhtaaksi.
joka tämän kansakunnan pohja puhdistuu. Jumalan voima voi tulla tämän kansakunnan ylle. Jumala voi ilmestyä tämän kansakunnan keskellä. Jumala voi täyttää tämän kansakunnan omalla hengellänsä. Eli ne juuret voi olla jo monta kertaa siellä, mutta mulle itselleni on tullut viime päivien aikana voimakkaasti myöskin se asia, että monien paikkakuntien yllä on semmoiset tietynlaiset vihollisen linnakkeet, jotka pitää sitä paikkakuntaa ja sen paikkakunnan ihmisiä silleen niin kuin vankeudessansa. Ja mä itse olen yksi semmoinen linnake, mikä monilla paikkakunnilla ja ehkä tälläkin alueella hallitsee, on tämmöinen omavoimaisuus ja semmoinen itseriittoisuus. Ja nämä tämmöiset asiat on myöskin niitä asioita, jotka pidättää Jumalan voiman tulemista meidän omaan elämään. Semmoinen omavoimaisuus, joka on monta kertaa lähtöisin, voi olla jo sieltä sukupolvien takaakin, mutta monta kertaa, me tavataan, kohdataan ihmisiä, joilla se on lähtenyt jo sieltä ihan lapsuudesta lähtien. Me eilen jonakin päivänä kuitenkin niin rukoillessani mä näin semmoisen kuvan jonkun ihmisen kohdalla, että oli niinku semmoinen tunneli tai semmoinen niinku kolo niinku maassa ja mutta sinne koloon meni, siellä oli jotakin semmoista, mikä piti niinku tavoittaa ja nostaa sieltä maasta ylös, ja siihen meni semmoiset pihdit sinne. Kun rukoilimme, niin sinne meni semmoiset pihdit, jotka tarttu johonkin sen kolon pohjalla. Ja alkoi, niin kuin, piti rukouksessa ihan silleen niin kuin vetää ylös sieltä kolosta sitä, mikä oli niin kuin jäänyt sinne koloon. Ja mulle se puhui sitä, että monta kertaa on jo siellä meidän idussamme, kun Jumala on nähnyt meidät jo meidän idussamme, voi olla siellä semmoiset lähtökohdat, että ei ole saanut sitä, niitä elämän perustarpeita, elämän perusvoimaa, että Jumala menee syvälle myöskin meidän elämään parantaaksensa ja vapauttaaksensa, ja että me voidaan omistaa se olemassaolon oikeus, jonka Jumala on antanut meille jo sillä hetkellä, kun me ollaan lähdetty liikkeelle äitimme kohdussa. Miten monen kohdalla se puuttuu ja sen päälle ei ole ollut sitä semmoista rakastavaa äidin katsetta, joka olisi kutsunut elämään, joka olisi antanut sen turvallisuuden tunteen, että mä oon hyväksytty, mä oon tervetullut ja mä oon rakastamisen arvoinen. Ja että Jumala haluaa mennä sinne niin syvälle meidän elämässämme, että me voidaan niin kuin nousta sieltä syvyydestä, se meidän persoona, että se on, joka on jäänyt sinne ihan jumiin tai on jäänyt sinne olemattomiin, mutta Jumala haluaa mennä sinne. Jumala haluaa ja pystyy menemään sinne meidän elämässämme, koska niin monta kertaa me ollaan rakennettu se kova kuori siihen päälle, joka estää Jumalan, joka estää sen Jumalan parantavan voiman menemästä meidän elämään. Ja Jumala niin kuin kutsuu meitä siihen, että hän saa murtaa sen kovan kuoren siinä meidän elämän yllä. Että me uskalletaan kohdata se heikkoutemme ja kohdata se kipumme, joka meillä siellä on.
Ja voidaan luopua semmoisesta omaa voimaisuudesta, koska se on esteenä. Jeesuksen nimessä me halutaan nyt oikein murtaa sitä semmoista itseriittoisuutta, omavoimaisuutta, semmoista vihollisen tuomaa, hylkäämisen seurauksena tullutta ja sen seurauksena, että kukaan ei ole kutsunut elämään. Kukaan ei ole sinua kutsunut elämään. Mä tiedän, että jossain on joku semmoinen henkilö, jolle Jumala nyt puhuu, että hän haluaa kutsua sinut elämään niin, että sä saat kokea, sä saat niinku löytää sen semmoisen syvän rakkauden lähteen, joka Jumala on, joka hän haluaa sinulle olla niin, että sinun ei tarvitse itse suorittaa eikä ottaa sitä kantaaksesi semmoista kuormaa, joka ei sinulle kuulu. Et Jumala haluaa vapauttaa meidät kuormista, jotka ei meille kuulu, niin että hänen voimansa voi tulla meidän elämään. Koska Jumalan voima on monin verroin suurempi kuin se voima, joka meidän elämässä on silloinkin, kun me yritetään selviytyä itse. Ja että me luovumme siitä omavoimaisuudesta, koska sen mukana meidän elämään tulee myöskin semmoinen kontrollin henki. Meidän pitää hallita niin kuin kaikki, mutta Jumala haluaa, että me irrotetaan otteemme asioista, jotka ei meille kuulu. Paavali oli semmoinen, joka oli tämmöinen omavoimainen, oli vahva mies. Hän luuli, että hän sillä tavalla palvelee Jumalaa tapattamalla Jumalan tai Jeesuksen seuraajia. Mutta Paavali joutui kohtaamaan sen, että Jumala joutui heikontamaan hänet, murtamaan sen hänen voimansa. Ja jotta se voima, joka Jumalasta tulee, joka on monin verran suurempi, voi tulla hänen omaisuudeksensa. Toinen korintolaiskirje 4.17 sanotaan, että mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima ei että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Jumala haluaa murtaa sen meidän oman voiman niin, että se suunnattoman suuri voima, joka on Jumalan voima, pääsee tulemaan meidän elämään. Silloin, jos me itse ollaan vahvoja, niin se ei pääse tulemaan. Jumala haluaa heikontaa, että me uskalletaan nähdä ne omat kipumme, uskalletaan avautua niille omille kivuillemme. Se on todellinen tie todelliseen voimaan, johon Jumala haluaa meidät kaikki viedä. Jumalan yliluonnollisen voiman kokemiseen, Jumalan yliluonnollisten mahdollisuuksien kokemiseen. Jumala haluaa viedä meidät siihen. Niin kuin filippiläiskirjeessä sanotaan 4.13, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kaikki minä voin hänessä. Hän on se, joka meissä vaikuttaa sen. Ja psalmissa 87 sanotaan, että kaikki minun lähteeni ovat sinussa. Kolossalaiskirje 1.19 sanoo, kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Oli tuo äskeinen, mutta Kolossalaiskirje 1.19 on, että
että Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä, Jeesuksessa asuisi. Ei, että se täyteys asuu meissä, vaan että se asuu Jeesuksessa. Ja silloin, kun se asuu, kaikki täyteys asuu Jeesuksessa, niin se pysyy. Meissä ei pysy täyteys. Me ei olla koskaan täydellisiä. Mutta kun Jeesus on täydellinen ja me ollaan hänessä ja me saadaan luottaa, niin kuin omistaa se hänen täyteytensä, se pysyy. Se on todellista ja se on aina riittävää. Kun me oltiin lähdössä tänne, mä uskon, että Jumala on sillä, että hän tekee meistä tämmöistä syväkyntöä ja syvätyötä, niin varustamassa ja valmistamassa meitä myöskin palvelukseensa varustamassa meitä siihen, että meillä on myöskin auktoriteetti vihollisen valtoja vastaan, koska me tarvitaan sitä. Hän on tullut vapauttamaan, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoitusta. Kun me oltiin lähdössä tänne Vaasaan ja meidän tiimi siellä Betania-kodilla rukoili meidän puolesta, niin eräs meidän tiimin jäsenistä näki semmoisen ilmestyksen, että koskien niin kuin tätä aluetta täällä, että oli semmoinen suuri eläin koko tämän paikkakunnan yllä ja tämän alueen yllä, tämän kaupungin yllä, joka niin kuin levitti siipensä tuonne meren ylle myöskin. Hänelle sanottiin, että se eläin on rausku. Mä en tiedä, mikä on rausku, mutta se on kuulemma semmoinen suuri eläin, tai niitä on eri kokoisia eläimiä tuolla meressä eläviä. Ja joillakin niillä on... Se on semmoinen litteä eläin, joka laskeutuu jonkun päälle. Ja sen joillakin niistä rauskuista on hännässänsä semmoinen pistävä piikki. Eli se on vaarallinen eläin. Erittäin vaarallinen eläin. Ja sanottiin siinä ilmestyksessä, että tämmöinen rausku hallitsee tätä paikkakuntaa, näitä alueita täällä. Ja kun alettiin rukoilla sen asian puolesta, niin tämä henkilö näki, kuinka sen rauskun semmoiset, siinä oli semmoinen helma sen reunan ympärillä, ja joka peitti niin kuin kokonaan sen paikkakunnan allensa. Ja kun alettiin sitoa Jeesuksen nimessä sitä valtaa ja voimaa, joka sen rauskun kautta vaikutti, niin se alkoi nousta tälleen ylös. Ja se alkoi menettää sitä asemaansa tämän paikkakunnan yllä. Ja sieltä alta paljastui semmoinen kultakaupunki, äärettömän kaunis, äärettömän ihmeellinen, kultainen kaupunki. Kun vihollisen ote meidän omassa elämässä tai meidän paikkakunnillamme joutuu murtumaan ja irrottamaan otteensa sieltä. Sen alta paljastuu se, mitä Jumala tekee, kuka Jumala on ja mitä hän voi. Ja aamen, tähän me tähdätään. Ja vielä Efesolaiskirjeestä luen. Efesolaiskirjeen 6. luvusta luetaan sieltä se, mitä me tarvitaan tänä aikana, kun Jumala meitä varustaa palveluksensa työhön.
Efesolaiskirjan 6:11 jakeesta eteenpäin, pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asuun. Koko sota-asu, me tarvitaan sitä koko sota-asua, että me voidaan, niin kuin täällä sanotaan, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Kaikki ne semmoiset juonet, joita vihollinen yrittää punoa meidän pään menoksi. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan. Meillä ei ole taistelu ihmisiä vastaan. Meillä ei ole taistelu toisiamme vastaan. Ei verta eikä lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Jumala haluaa, että me pysytään pystyssä siinä, niissä tilanteissa, joissa me ollaan, me voidaan voittajina selvitä. Voittajina Jeesuksen nimen kunniaksi. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Miten tärkeää tänä aikana, kun vihollinen tulee valheen kaikella vallalla, pyörittää meitä ja saa asiat kääntymään ihan päälaelleen. Mutta pidetään huoli siitä, että meillä on kupeet totuuteen vyötettynä. Eli totuus on se, joka pitää koko tämän muun sota-asun koossa. Ja olkoon pukunanne vanhuskauden haarniska. Vanhuskauden haarniska. Jeesus on meidän vanhuskautemme. Ei oma vanhuskauden, vaan Jeesuksen täytetyn työn vanhuskaus. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kun me ollaan Jumalan asialla, niin silloin meidän mieli ei keskity niihin asioihin, joita vihollinen aina yrittää sivulta tuoda semmoisia asioita, että katon nyt tänne ja viedä meidän keskittymiskyvyn pois niistä asioista, mitä hän haluaa meidän tekemään. Mutta Jumala haluaa, että me mennään eteenpäin. Ja kun me ollaan siinä palveluksen työssä, niin meillä ei ole aikaa katsella sinne ympärille. Ihan niin kuin silloin, kun Elisa seurasi Eliaa, niin tuli niitä profeetan oppilaita sieltä sivulta, jotka sanoivat, että kato nyt mitä tapahtuu. Mutta Elisa sanoi, että menkää pois, ei minulla ole aikaa katsella sitä, mitä siellä sivussa tapahtuu. Ja mekin saadaan sanoa sillä tavalla. Ja sitten sanotaan, kaikessa ottakaa uskon kilpi. Totisesti uskon kilpeä me tarvitaan, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Aamen. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka. Pelastuksen kypäri, suoja meidän ajatuksiin, suoja meidän mieleemme, että ne pahan palavat nuolet ei pääse menemään sinne meidän ajatusmaailmaan. Ja hengen miekka, joka on Jumalan sana, että miekka on se, joka niin kuin erottaa, jolla me erotetaan asioita toisistamme. Ja olkoon meillä se hengen miekka terävänä kädessämme niin, että me voidaan erottaa asioita toisistaan. Ja tehkää tämä kaikilla rukouksella ja anomisella, rukoilen joka aika hengessä. Aamen. Me ollaan täällä rukoilemassa niin, että Jumalan tahto saa tapahtua tällä paikkakunnalla. Aamen. Aamen. Ja tämän kokouksen aikana tullut tänne paljon kiitosaiheita ja rukousaiheita. Ja pyydän, että rukousryhmä tuutte tänne. Rukoillaan. Tämä rukouskonferenssi täällä rukoillaan. Kiitetään ja ylistetään ja palvotaan Jeesusta. Sillä apu tulee Herralta. Ja täällä viime kokouksessa, kun rukoiltiin ja kädet ojennettiin kuulijoiden puoleen, niin siellä nähtiin, että pitkiä valon säteitä lähti käsistä ympäri Suomea.
Halleluja. Eikö ihmeellinen tämä rukouksen maailma? Sitten täällä pyydetään esirukousta, että pelko lähtee. Ja sitten että Jumala kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Ja sitten täällä on kiitosaiheita. Ensinnä rukousaiheita. Herra, paranna vatsa, sairaudet ja syöpäsairaus levinnyt. Vain Jeesus voi parantaa. Lääketiede ei voi tätä tapausta enää parantaa. Ja miehen sielun haavat parantuu. On alkoholismia, keuhkosairautta, televisioriippuvaisuutta. Kaikkiista riippuvaisuutta. Herra haluaa parantaa vaimon puolesta ja kiittää tästä rukouskonferenssista, kun on tuonut siunausta. Täällä on eräs perhe koronan kynsissä ja siellä kotisohvalla kiittää Herraa ihanasta viikonlopusta. He on virvoittunut, kun ovat katsoneet ja kuulelleet tätä konferenssia. Ja nyt pyytää, että Herra parantaa heidät täysin näistä koronasairauksista Jeesuksen nimessä. Ja Itä-Suomesta tulee rukouspyyntö, Pohjanmaan rukouskonferenssi. Vasen silmäni on oireillut puoli vuotta kuivumista ja sen aiheuttamia kipuja. Joudun joka päivä lääkitsemään tipuilla. Kiitos tosi hyvistä kokouksista. Kiitos, että Sirkku tulee aina Amerikoista asti meitä virvoittamaan. Amen. Kiitos Jumalalle. Ja täällä on myöskin sitten rukousaiheita. Vielä reuman ja sydänsairauksia ja syöpäsairauksia ja kaikkia näitä sairaudet Jeesus on kantanut Herran eteen. Ja rukoillaan. Nostaa kaikki ylös ja ojennetaan kädet Suomen sairaiden ylös. Oli myöskin tullut työelämän puolesta ja jotta tulisi taloudellinen tasapaino, niin semmoinen rukouspyyntö myöskin. Herra, kaikki nämä rukousaiheet, tunnet ja tiedät, Herra, nämä ihmiset. Ja Herra, moni kamppailee myöskin tämän työelämän kanssa, Herra, tässä Suomen maassa. Ei ole, Herra, työtä kaikille, eikä on vaikea löytää myöskin. Ja on pitkät välimatkat, Herra, ja on pätkätöitä ja töitä ja kaikenlaista, Herra. Herra, näet, että tämä maa ei ole oikein tasapainosta tämän työelämänkä suhteen, mutta me niin kuin rukoillaan tähän oikein muutosta, Herra. Monet ihmiset on myöskin näiden sosiaalisten tukien varassa ja halusivat töitä tehdä, halusivat kunnollisia töitä, Herra. Ja nämä sosiaaliset tuet myöskin on tippunut alaspäin, eikä palkatkaan ole, Herra, noussut. Herra, puutu tähän Suomen maan tilanteeseen, Herra, tähän työttömyyteen. Kiitos, Herra, että kutsut näissä ahdingoissa myöskin ihmisiä kääntymään sinun puoleesi. Että apu tulee sinulta. Kaikki hyvää tulee sinulta, Jumalan taivaasta. Kiitos, että me saamme luottaa sinuun, sinun apuusi ja hyvyyteesi. Halleluja. Halleluja. Herra, me haluamme tuoda sinun eteesi kaikki, jotka kärsivät reumatismista ja kaikenlaista näistä kivuista ja monenlaista rappeutumaa. Herra, me tuomme kaikki nämä, Herra, sinun eteesi. Sinä olet parantaja. Oi Herra, me otamme tässä nyt auktoriteetin tämän sairauden yli. Suomessa on paljon niitä, jotka surkastunein jäsenin joutuvat liikkumaan tai monilla on mahdottomuutta liikkua enää tai tehdä työtä. Herra, me rukoilemme nyt tällä hetkellä yhdessä kaikkien Suomen reumasairaiden puolesta. Herra, sinä yksin pystyt, Herra, ei ainoastaan oikaisemaan, Herra, vaan myöskin kasvattamaan uudeksi. Herra, me kiitämme tästä työstä, tästä luovasta työstä, jota sinä myöskin teet. Herra, se mikä on kulunut kokonaan ja on jo pois, niin Herra, sinä annat sen kasvaa uudelleen. Oi Herra, me rukoilemme, paranna reumasairaat Jeesuksen nimessä. Halleluja, halleluja, amen. Ja Jeesus, mä rukoilen kaikkien
mielen alueen ongelmien puolesta, jotka aiheuttaa erilaisia sairauksia, kun keho kärsii niiden puolesta. Keho on niin kuin sijaiskärsijä niissä. Jeesus, paranna sinä ja vapauta mielen alueen asioista. Herra, vapauta vihasta, jos siellä on vihaa sisimmässä, niin Herra, anna sen tulla sinun vapautettavaksi, sinun puhdistettavaksi, sun sovintoveren alle. Jeesuksen nimessä kaikki viha väistyköön sieltä mielen sopukoista. Ja kaikki semmoiset katkeruudet, Herra, paranna katkeruuksista. Vapauta katkeruuksista, jotka voi aiheuttaa erilaisia ilmiöitä kehoon, koko kehoon, kaikista pettymyksistä ja kaikista mielen alueen asioista. Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, Jeesus, mä tuon sun eteesi sairastavat lapset. Herra, sinä näet monet lapset ja nuoret, jotka myös kärsivät sairaudesta. Ja se tuntuu lapsena ja nuorena varsinkin niin kuin semmoiselta oudolta, että miksi lapsi sairastaa. Ja se tuottaa paljon kipua vanhemmille ja läheisille. Herra, mä tuon sun eteen kaikki nämä lapset ja heidän läheisinsä. Jeesus, mä pyydän, että sinä parantavan kätesi lasket lasten ylle, jotka sairastaa, joilla on kipua, jotka joutuu käymään läpi erilaisia hoitoja. Jeesus, auta ja vahvista ja lohduta lapsia ja heidän läheisiään. Kiitos Jeesus, että sinä valvot nekin tilanteet. Aamen. Kiitos Jeesus. Isä, Jeesuksen nimessä tuomme tämän silmäsairautta kärsivä ihmisen. Ja ehkä on enemmän, sinä isä tiedät kaiken. Ja me pyydämme isä, että hän saa näkönsä takaisin jälleen. Sinä kykenet antaa näkökyvyn, joka näkee selvästi niin kuin lapsi, hengellisesti ja fyysisesti. Herra, kosketa Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos elävä Jeesus, saa tuoda nämä huumepojat. Ja huumetytöt sinun kasvoisi eteen, Herra. Herra, sulla on voima nostaa. Sulla on voima nostaa, Herra, tänä päivänä. Koskettaa sydämiä, Herra. Kiitos, elävä Jeesus. Kiitos, Jeesamme. Huuta sinun nimesi avuksi, Herra. Ja sä tahdot auttaa, Herra. Sä tahdot nostaa, elävä Jeesus, oikeaan elämään. Ihmisarvoiseen elämään. Kiitos, rakas Jeesus. Herra, mä haluan tuoda kaikki erilaisista riippuvuuksista kärsivät sun eteesi, Jeesus. Herra, sä näet, kuinka paljon meidän kansassa on kaikenlaisia riippuvuuksia, on peliriippuvuutta, on seksiriippuvuutta, on sokeririippuvuutta, on pieniä riippuvuuksia, suuria riippuvuuksia. Mutta Herra, mä rukoilen sitä, että Herra, katkaise tämmöiset kahleet kaikki. Katkaise kaikki kahleet niin, että sun kansasi saisi parantua niin, että ei olisi mitään muuta riippuvuutta kuin rakkausriippuvuus sinun, Herra. Herra, sitä mä kaipaan ja sitä me kaivataan kaikki, että me voitaisiin olla täydellisesti sinulle antautuneita, täydellisesti luottaa sinuun ja sinun johdatukseesi ja uskoa senkin, että jos sä annat meille jotakin taakkaa kannettavaksi, niin sä annat sen tähden, että meidän sydän laajenisi ja me voitaisiin rukoilla ne asiat. Omalla kohdalla voitto, mutta myöskin koko kansan kohdalla voitto ja koko kansakunnan kohdalla voitto. Herra, me pyydetään todellakin, että kaikki peliriippuvaiset, varsinkin nuoret peliriippuvaiset, pääsis vapauteen, saisi löytää sen elämän ja sen, niin kuin sen
elämän juju löytää, että miksi me ollaan ja mikä on tärkeämpää. Ja että niin kuin erottaa elämän ja erottaa niin kuin mielikuvituksen. Että nämä kaksi asiaa ei menisi sekaisin, vaan Herra kirkastuisi ja elämä voittaisi. Amen. Kiitos Herra, että sinä olet pelon yläpuolella. Me tuomme sinun kasvoisi eteen pyhälle alttarille meidän rakkaan Suomen maamme, joka on pelon kynsissä. Mutta Herra, kiitos, että pelon henkivalta joutuu pakenemaan sinun voimastasi, sinun veresi voimasta, sinun tahdostasi, halleluja, rakkaudestasi. Kaikkien ihmisten sydämiin, Herra, mene, murtaudu, ota pelko pois läpilukkojenkin, Herra Jeesus, sinä voit tulla. Hallelujaa, kiitos, että pelko vie mennessään myös apatian, sellaisen toimettomuuden ja jotenkin sellaisen halvaantuneisuuden hengessä ja ruumis toimimaan sillä tavoin, kun sinä, Herra, haluaisit meidän toimivan. Herra, anna meille takaisin voima. Kiitos, että täydellinen rakkaus voittaa pelon. Halleluja. Sinä olet täydellinen rakkaus. Totistimme, kiitämme sinun pyhää nimeäsi. Halleluja. Tule ja muuta Suomen maamme. Käännä isien sydämet lasten puoleen. Lasten sydämet isien puoleen. Kiitos, Herra, että sinä voit kääntää. Antaa Elian hengen, sen hengen, joka vaikutti Johannes Kastajassa, vaikutti Jeesuksessa, alkuseurakunnassa ja myös tässä loppuseurakunnassa, Herra, sinun henkesi saakoon vaikuttaa voimallisesti Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja nyt menemme lauluun, voima on Jeesuksen veressä. Siinä on voima, halleluja. Ja siunaamme teitä, hyvät katsojat. Tervetuloa kello 15 viimeiseen Pohjanmaan rukouskonferenssilähetykseen. Kello 15-17, kahden tunnin lähetys. Ja olkaa tässä väliajallakin rukouksen hengessä. Herra tekee työtä sydämissä ympäri Suomea Jeesuksen nimessä ja haluaa pelastaa ja vapauttaa, parantaa Jeesuksen nimessä. Harri ja Maarit, olkaa hyvä. Kiitos. Kristuksen veri minun.